Kello tulee 9 aamulla ja 9:50 ja täällä on tämmönen vähän sateinen ja vähän tuulinen aamu, et 6-17 sitä lämmintä ja kävin tossa just kaupassa, kun piti hakea muutama tinksi, kun mä tarvin tänään, et ei mitään ostoksia, mut ihan vaan pari pientä juttua täytyy hakea tässä. Joo, mut tämmönen täällä on ihan pilvinen nytte ja on satanut vissiin aika hyvin. Ei mitään suurempia kyllä sit ei tänään ostettu, et mutta leipä oli semmonen kun oli loppu ja nyt se tulee tämä. Tää oli halpaa, tää on samaa kuin mä ostin, mutta tää on no name. Siinä mä en kyllä oikeastaan huomaa mitään eroa, et 675 grammaa 100% HP:t. Tää on ihan sama, että on paljon halvempaa, niin otin sitä paketin, yhden kurkun, isompi kurkku, palonia, kun en muuta löytänyt, sekin oli loppu. Sitä täytyy olla leivän päälle, ja sit sipulit oli taas loppu. En mä tiedä kuinka paljon mulla menee sipulia, mutta tässä on kilo sipulia ja maksoi jotain taalan. Mä vittin niitä isompia pussia ostaa, se tulisi niissä halvemmaksi. Niitä ei sitten ehkä ehdi aina käyttää, kun on 10 paunaa se seuraava 5 kilon pussi. Joo, sitten tässä on vielä... Niin, sitten kävi sillä tavalla, mun piti ostaa Club Sodaa, mutta siellä ei ollut yhtään niitä 12 laatikoita, eikä 24, niin... Mä nyt ajattelin, että mä en osta näitä pulloja, mä ostan yhden nyt tähän pahimpaan hätään. Yhden tämmönen 2 litran pullo ja mä menen sitten kattoon toisena päivänä tai tuonne toiseen kauppaan, et jos sieltä saisi sitten klapsoodaa. Ei tuolla 2 litralla ei pitkälle mennä, mutta päästään nyt ainakin alkuun. Tuunaa. Mä en tiedä, mä oon tehnyt kaikkia tuunaleipiä ja en voi tehdä tuunasalaattia. Mä ostin 3 tämmöstä. Tuunaa. Tuuna on tosiaan helpompi sanoa kuin tonnikala. Sama asiahan se on, mutta muuten semmoisen asiankin mä huomasin, että nämä, mitkä on tämmöisiä isompia paloja, niin kuin nämä chunk, tämä on parempaa tuunaa kuin se semmoinen murskattu, mitä mä oon joskus ostanut. Mä en ikinä ajatellut sitä, mutta sitten mä kattelin jostain netistä ja luin, että se murskattu on se kaikki jäte, mikä jauhetaan sit mitään, mistä ei enää saa mitään muuta. Et kannattaa ostaa näitä tämmöisiä isompia paloja, jos saa. Ja tietysti mä ostan ne vedessä, mä en halua öljyssä. Jotkut sanoo, että öljys on parempi, mutta musta ei mun mielestä. Kyllä nuo vedes on ihan hyviä, kun mä öljyä ja voita ja rasvoja ja kaikkia väitteen, niin kuin silleen välttelen. Pari pakettia hattakkeja, mä olisin saanut 2 pakettia taalan, olisin säästänyt, kun olisin mennyt hakemaan tuolta toisesta kaupasta. Kun sinne ajaa ja sitten hakee sieltä muutaman paketin, niin ei se kannata taalan takia. Ja siinä on 2 pakettia nyt hattakkeja. Joo, ne oli semmoset pienet tämän päivän aamuostokset, että pärjätään tää päivä. Ja sitten mulla on muuten... Tänään olisi tämmöstä ruokaa meinataan tehdä. Et näet, mä otin tämmöstä 3 porsaankylistä eilen sulamaan. Ja ne rupeaa olemaan nyt. Mä meinasin pistää ne slow cookeriin, mutta mä luulen, että mä pistänkin ne tossa vähän myöhemmin uuniin. Et saadaan tehtyä porsaankyljyksiä. Siinä on 3 hyvää kokosta. Ja mullahan oli tämmönen iso paketti täällä. Kun mä ostin tänne, jäi vielä vaikka kuinka monta, et en tiedä kuinka monta sinne jäi. Mä pistin nämä loput takas jäähän, et ne on vielä jäässä. En mä voi noin paljon tehdä yhdellä kertaa, kun sit ei niitä sit tuu syötyä. Tossa on vielä pari, olisiko tuossa ollut 8, olisiko tuo 5 ainakin vielä jäljellä. Kuitenkin pannaan ne takas tuonne pakasteeseen ja tehdään noin 3 tänään. Mulla on tossa perunoitakin on keitetty. Eilen keitin, niistä voidaan tehdä vaikka paistinperunoita sitten niiden porsaankyljyksien kanssa. Joo, tällä tavalla se alkaa aamu täällä ja kello tulee 9 tässä. Ja juon tuossa vähän nyt vielä kahvia, kun mä 6 aikaa heräsin ja jo ensimmäisen kerran. Niin otetaan toinen kuppi nyt ja pannaan noin pois.